Liekkiin seisomaan, satana. Hyvä! Joo. Yksi oli meidän loppyssä melkein jo elässä. Toi on kaveri ilme tossa kuvassa. Semi huolestunut, mutta ei loput kiinnosta. Tietää, että loppu on lähellä. Toi on sun ilme, kun allu puree sun Nyt oli kyllä VH. hiirenlangan poikki. Toi oli muuten pikku VH vissiin sulla. Joo. Älä nyt vittu klutsaa. Epäilyttävä. Mun mielestä oli lähellä siinä ostopaikalla vika. Simo! Nyt vedettiin vittu vanha Oliko- kurttunen naama puristi. Oliko 1v4? Vittu.